Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja tämä on Project High Rise. Niin, olisikohan pitänyt katsoa option sit ensin. Tästä pelistä ei tule sarjaa, todellakaan. En usko. Epätodennäköistä. Sanotaan näin. Joo, ne option sit varmaan ok. Joo, easy. Lot size, standard. Mitä advanced settings, random events. Okei, juu, kaikki hyvin. Mennään vaan suoraan peliin. Tämä on aika tämmönen... No, sanotaan, että yksinkertaisen näköinen peli. Mutta ei ollenkaan niin yksinkertainen kuin se peli, mihin... Tai mitä tää yrittää niinku luoda uudelleen käytännössä. Eli oliko se Sim Tower, Windows 95... Vai peräti Windows 3.11 ajoilta? Miten sitä pelataan? Add more flirt pieces. Okei, joo. Aha. Okei. Onko noi... Once you have empty floor, you can place offices. Joo, elikkä tällä kyllä. Mikä toi on? Wiring closet. Niinku tässä pitää viedä tuolta alhaaltakin. Tai no kai ne muuallakin voi olla, mutta pitää viedä niin kuin sähköt, vesi, puhelin, linjat ainakin. Kaasulinjojakin varmaan on. Toi... Tehdään heti tää eka kerros tästä. Täyteen vaikka. Sitten mitä tänne tarvitaan? Contracts. Joo joo. Ai, se ei ollutkaan mikään. Niin tuolla on vaan daily rent call. Että pääsee niinku pelissä eteenpäin. Mutta onko se äsken, kun toi puhuu kontrakteista, niin... No niin, studio apartments. 10. Laitetaankos tota... Ja tää on sitten näitä. Onko siinä toimistoja vai? Basic offices, niin. Jos otetaan toi. Eli 10. Meneekö se paljon rahaa, jos tekee toisen kerroksen näin? Noin. Ja sitten tehdään tokaan kerrokseen asuntoja, mutta se ei onnistukaan heti. Joo. Laitetaan ekaan kerrokseen toimistoja vai? Vaikka oikeastaan sinne kuuluisi tämmöiset kaupat sun muuta. Mä aloin jo miettiä liikaa. Rakennuspelit on aina tämmösiä. Joo. Mut joo, noitten pitäisi päästä nyt tokaan kerrokseen. Eli tehdään niille portaat jostain. Toi varmaan riittää. Aikaa vähän isommalle. Nyt ne pääsee kakkoseen ja... Hihi. Ja rakentelemaan. Ei, tehkää hei kakkonen. No on sielläkin työntekijöitä, ei tykkää kakkosesta. Tää on niin tätä. Allocate for retail stores. Niin ei tehnyt edes tota päätä loppuun tuolta. Ihme porukka. No, annetaan nyt häiriä tuossa vähän aikaa ton kanssa. Ei, miinus 1500.
Jostain tulikin 500. Kai se oli se contracts. No niin, nyt ne aloittaa tuolta. No itse asiassa toi taitaa olla hyvä, kun ne aloittaa ääripäästä. Vai pitäisikö laittaa toimistoja? Olisiko tyhmää, kun mä otin sen väärän sopimuksen sitten? Noin. Mitä? Mites tää sitten etenee tää homma, jos mä laitan tohon asuntoja? Pick how would you like to decorate it? Elikkä pitää vielä... Ahaa, no niin. Elikkä Basic Studio Apartment. Ja näissä on ilmeisesti korkeampi prioriteettitaso, kun noi lähti heti koristelee niitä. Koristelee. No niin. Ei vitsi muuten. No niin, elikkä nyt tuli toi. Tarvitaan sähköä ja vettä. Sähköä ja vettä. Eli wiring ylös. Vähän näkö on kallista piuhaa. Meinaan kun toi itse kerroksen rakentaminen oli... Oliko se puolet halvempaa vai miten se meni? Ei ollutkaan, olisi vähän kalliimpaa sentään. Ja sit vesi. No kai mä veräisen tosta vierestä. Mä en tiedä kuinka pitkälle se pitää vetää, siis pitääkö sen koskettaa tota vai onks näissä joku... Juttu. Et niillä olisi areaa. Mut noitten pitää varmaan rakentaa noin... Niin, mistä vesi tulee rakennukseen? $502,000. Tehdään pieni. Ja nyt taloon tulee vesi. Joo, en ole suuttunut jo. Mutta... Onko niillä jotain muuta? Nalkutuksen aihetta. Expect trash bins on the same floor, eli tarvii roskiksia. Jaa. Niin, mutta rakennetaan nyt hei 10 niitä toimistoja. Asuntoja. Ollaan rankasti miinuksella. Okei. Okay. 10 piti saada. No niin. Montakos... Ai niin ja... No niin, tällä kertaa tehdään suoraan nää. Electrical power lines. Oi, ja vesiputket samaa. Se ei pääs ole helppoa. Tehdään alakerrokseen saman tien.
Noin. Ja tonne kanssa. Mitäs toi tommonen tarkoittaa? Food and beverage. No, no siitä perus. Ei pystykään. Okei. Mitäs tämä? Selvä. Laitetaan sinne burrito-kauppa, niin saadaan vähän ruokaa niille. Ja nämä pitäisi sisustaa. Niin sit ollaan ainakin 10, se on varma. Mitä? Onko mulla tai jäänyt taas sähköt vetämättä? Noniin. Joo, nää muuten on liian pieniä nää. Vesilaitoksenkin piti olla suurempi jo. Ei vaan oo varaa. Kunnolla. Jaa, se hyppää suoraan muuten tästä ylöspäinkin. Electricity, sekin on varmaan jo loppu. Juu, demand on 140%, että tää menee hyvin. Siitä tuli vähän rahaa. Mutta toi maksaisi pari tonnia. Täytyy tehdä pieni sitten. Miksi toi on vihainen? Trash bins. Miten? Ja katsotaan contracts. Ui, tosta saisi paljon rahaa. 16. Ai ai. Laitetaan toimistoja kuitenkin. Services. Plumber, ei, nää ei kuulosta oikealta. Trash. Ai pitää olla trash collection roomikin sitten varmaan. Katsotaan miten käy. Daily rent revenue so far, 0. Building staff can't get where they needed to go. Niin, niin tonne ei pääse. Okei, nyt tehdään jo vähän voittoakin tässä. Missä on... Jaa, rakennusväellä on vielä jotain tekemistä tuo. Aivan. Mä rupesin miettimään, että ne toimiston pitäisi rakentaa, mutta eihän... Eihän tota noin... ole tilaa, eikä resursseja. Sähköä, vettä. Vettä ja riittäs. Kauhea tumputus meneillään siellä. Water. Noin. Ja sitten sähkö perään.
Onpa särsyttävästi muuten taustan näköistä tää. Bedroom ink. Tää on semmonen. Onkohan näissä joku, että näillä on eri vaatimuksia vai? Expect courier services, copy services, just. Eli pitäisi laittaa kopiokoneita ja kaikkia. Mut näillä... I expect copy services. No. Sittenhän odottavat. Oho. Menot on pienentynyt, kun ei rahaa. Voisin niinkin nähdä. Kopiokone. Voi hyvänen aika. Tällä pitäisi olla joku collection room. Noin. Otetaan toikin tonne. Mä luulen, että ei se nyt niin tärkeetä ole. Kuriiripalveluita ja kopiokoneita. Kaikkea sitä. Mikä toi on? Aha. No, vending machines. Laitetaan semmonen. Mikä se toinen oli? Shoeshine station. Laitetaan semmonenkin sitten, jos se kerran jotain ilahduttaa. Joo, muuten saa ollakin. Decorative elements. Ah. Ne. Mitä? Ah, sähkö varmaan loppu taas. Eikä varaa sähkökoppia. No, ei voi mitään. Show me. Mikä se on näistä? Residency, I'm not happy here. Jaa, noin muutti pois tosta. Okei. Okay. On sekin sähkön takia. Siitä on lähtenyt se kauppa muuten. Mä en tiedä, oliko niillä loppujen lopussa asiakkaita ollenkaan siellä. No. Joo. Tehdään muutama toimisto, kun niitä piti tehdä. Ja sähköt on vedetty. Okei, rahat loppu ihan täysin. Haluaako joku muuttaa? Ei halua. Damn it.
ei voi laittaa edes tota mainosta. Oi voi. Ai niin, toikin mun sisustaminen maksaa. Okei. Mikäs toi influenssa? Aha, voi unlockata erilaisia asioita. Enpä tiedä. Onko niillä asiakkaita? On. Tää kello ei saa ruuvattua kovemmalle. Voi voi. Pitääks sä oikeesti odotella näin kauan, että saa lisää rahaa? You couldn't have 10 pounds. And no niin, tuleeko sinne uusia mahdollisia vuokralaisia? No niin. Ah, niin niin. Nämä varaukset on ilmaisia. Mut sitten sisustamista tuli se ainut raha, niin se oli. Cat syö sidällään. Voi tehdä tilavaraukset sinne ainakin. Mut joo, siinä. Arjoimattu auto, save your game, joo. Joo, siinä oli Project High Rise ja tämmönen yksi pikainen jakso. Tätä voi ehkä pilata toisen jaksollisen, mutta tää oli vaan tämmönen, että katsotaan jotain vähän erilaista. Ja en tiedä. Tää peli on vähän semmonen tylsä. En tiedä, että kiinnostaako hirveästi. Sin Toweria tuli pelattu aikanaan. Mikä se nyt olikaan, Windows 95-asella, kun se oli vai millä se oli, mutta kuitenkin se tuli aikanaan pelattu aika hyvin. Ja tää on ihan ok kikkar. Yrittää olla vähän niinku Sin Tower, mutta en tiedä. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.